Tervetuloa taas meidän syväluotaavan keskustelun pariin. Tänään jatketaan tätä sosiaalilääketieteen sarjaa ja tämä onkin jo meidän 17 jakso. Joo, 17 jo. Aika rientää. Niinpä. Tänään aiheena on siis suomalainen koulu- ja opiskeluterveydenhuolto. Tosi keskeinen juttu perusterveydenhuollossa ja varmasti niin tärkeä myös sulle siellä tenttiin valmistautuessa. Kyllä, ehdottomasti. Käydään läpi, mitä nämä lakisääteiset palvelut oikein on ja keille ne kuuluu. Just niin. On tosi olennaista ymmärtää, miten Suomessa tuetaan lasten ja nuorten terveyttä ja hyvinvointia. Siis ihan systemaattisesti koko sen koulutuspolun ajan. Joo. Tämä ei ole pelkkää sairauksien hoitoa, vaan paljon laajempaa. Osa sitä oppilas- ja opiskelijahuoltoa. Ja tavallaan yhteiskunnan panostus tulevaisuuteen. No aloitetaan sieltä peruskoulusta, eli kouluterveydenhuolto. Sehän on lakisääteinen, maksuton ja just ennaltaehkäisevä palvelu. Juuri näin. Kaikille peruskoulun oppilaille ja myös heidän perheilleen. Ja järjestäjänä on hyvinvointialueet, eikö niin? Joo, hyvinvointialueet vastaa järjestämisestä. Okei, mutta puretaan tätä vähän. Mitä kaikkea siihen sitten ihan käytännössä kuuluu? Onko se vaan niitä rokotuksia ja pituuden mittaamista? No ei todellakaan pelkästään sitä, vaikka nekin kuuluu asiaan. Se tehtäväkenttä on itse asiassa tosi laaja. Okei. Keskiössä on tietysti sen oppilaan kasvun, kehityksen ja terveyden systemaattinen seuranta ja edistäminen. Siis vuosiluokittain. Joo. Ja tähän liittyy tiivisti ne 3 laajaa terveystarkastusta. Muistat varmain? Joo, ne ekalla, 5. ja 8. luokalla. Just ne. Niissä terveydenhoitaja ja lääkäri arvioi lapsen ja itse asiassa koko perheenkin hyvinvointia. Aika kokonaisvaltaisesti. Eli ne on tavallaan aika tärkeitä välietappeja siinä seurannassa. Ehdottomasti. Mutta sen lisäksi tehtäviin kuuluu paljon muutakin. Esimerkiksi kouluympäristön terveellisyyden ja turvallisuuden valvonta. Aivan. Ja vanhempien tukeminen siinä kasvatustyössä. Ja tosi tärkeänä, ehkä jopa tärkeimpänä, on se erityisen tuen tarpeen varhainen tunnistaminen. Eli jos huomataan jotain. Niin. Ja sitten ohjataan jatkotutkimuksiin tai tuen piiriin. Myös suunterveys, mielenterveys ja päihdeasiat ja seksuaaliterveys on osa tätä kokonaisuutta. Kuulostaa kyllä tosi kattavalta. Joo, ideana on tunnistaa ja puuttua niihin pulmiin mahdollisimman varhain. Selvä. No entäs sitten peruskoulun jälkeen? Palveluthan jatkuu. Kyllä jatkuu. Ne jatkuu opiskeluterveydenhuollona sitten. Ja ne kuuluu siis lukioiden, ammatillisten oppilaitosten sekä myös korkeakoulujen ja yliopistojen opiskelijoille. Kaikille käytännössä. Joo, mutta tässä kohtaa se järjestämisvastuu vähän jakautuu. Miten niin jakautuu? No, hyvinvointialueet hoitaa edelleen ne lukioiden ja ammatillisten oppilaitosten opiskelijat, mutta sitten yliopisto- ja ammattikorkeakouluopiskelijoiden palveluista vastaa YTHS. Aivan, Ylioppilaiden terveydenhoitosäätiö. Se onkin monelle tuttu nimi. Joo, juuri se. Mutta onko ne palvelut sitten sisällöllisesti samantyyppisiä kuin kouluterveydenhuollossa? Perusperiaate on ihan sama. Eli edistetään opiskelijan terveyttä ja sitä opiskelukykyä. Joo. Seurataan opiskeluympäristön terveellisyyttä ja turvallisuutta ja tietysti tarjotaan terveyden- ja sairaanhoitopalveluita. Ja varmaan ne samat teemat nousee esiin. Mielenterveys, päihteet. Kyllä, just ne. Mielenterveys, päihde, seksuaali- ja suunterveyspalvelut on tosi keskeisiä opiskeluaikana, ja tärkeää on tässäkin vaiheessa tunnistaa ne tuen tarpeet ajoissa. Entäs ne kustannukset sitten? Koulupuolella oli maksutonta. Miten opiskeluterveydenhuollossa? No alle 18-vuotiaille ne palvelut on edelleen maksuttomia. Okei. Täysi-ikäiseltä voidaan sitten periä joitakin asiakasmaksuja, esimerkiksi joistain käynneistä tai todistuksista. Mutta ne ennaltaehkäisevät palvelut, kuten just ne terveystarkastukset, ne on maksuttomia kaikille opiskelijoille. Myös YTHS:llä. Myös YTHS:llä. Toki korkeakouluopiskelijathan maksaa sen vuosittaisen terveydenhoitomaksun Kelalle, joka kattaa ne palvelut. Mutta itse tarkastukset on maksuttomia. Selvä. Eli jos koitetaan tiivistää, Suomessa on siis aika kattava, lakisääteinen systeemi lasten ja nuorten terveyden tukemiseksi koko sen koulutuspolun ajan. Juuri näin. Ja
painopiste on tosi vahvasti siinä ennaltaehkäisyssä ja varhaisessa puuttumisessa. Kyllä. No miksi tämän kokonaisuuden hahmottaminen on sitten niin kriittistä just sulle, joka valmistaudut siihen kokeeseen? No tässä kohtaa se asia muuttuu just erityisen kiinnostavaksi sun kannalta. Tämän järjestelmän tunteminen siis kuka järjestää, kenelle, mitä palveluita ja millä periaatteella, se on ihan sosiaalilääketieteen ydintä Suomessa. Okei. Sen osaaminen osoittaa, että sä ymmärrät suomalaisen terveydenhuollon järjestelmän rakenteita, erityisesti just perusterveydenhuollon ja sen ennaltaehkäisevän työn merkityksen. Eli se kertoo isommasta kuvasta. Juuri niin. Ja pitää muistaa se terveydenhuoltolaki siellä taustalla. Se on näiden palveluiden perusta. Joo. Kyse ei ole siis vain yksittäisistä palveluista, vaan kokonaisvaltaisesta lähestymistavasta nuorten hyvinvointiin. Ja tämä on tosi konkreettinen esimerkki siitä, miten yhteiskunta pyrkii vaikuttamaan väestön terveyteen jo tosi varhain. Hyvä kiteytys. Tässä oli siis tiivis, mutta toivottavasti selkeä katsaus koulu- ja opiskeluterveydenhuoltoon Suomessa. Toivottavasti sai tästä hyviä pointteja tulevaa koetta varten. Jep. Ja muistahan, että jos jokin asia jäi mietittämään tai haluat jakaa omia ajatuksia, niin kommentoi ihmeessä tuohon alle. Me luetaan niitä. Ja heitetäänpä sulle vielä pohdittavaksi. Kun mietit tätä meidän laajaa lakisääteistä järjestelmää, niin mitä se oikeastaan kertoo suomalaisesta yhteiskunnasta ja sen arvoista, verrattuna ehkä maihin, joissa vastaavaa julkista panostusta ei ole? Hyvä kysymys. Jäädään sitä miettimään. Tsemppiä opintoihin ja kuullaan taas ensi kerralla.